Mitä tekee Petteri Kari? Litmanen karkuteillä, punainen kortti Kinnaslammelle ja rangaistuspotku Lahdelle. Kinnaslampi joutui repimään, kuten todettua, ei ehkä niitä nopeimpia puolustajia Veikkausliigassa jalalla. Siinä tulee hieno pallo Shalalta ja Kinnaslampi repii Litmasen nurin 16 sisällä. Suora punainen. Se on Petteri Karilta tällä kaudella 3. punainen. 55. minuutti oli, kun Jari Litmanen tuli kentälle. 22 minuuttia myöhemmin. Yksi mahtava läpisyöttö ja nyt tilaisuus tehdä heti maali. Ai, kun nyt olisi liveveto käynnissä. Saisi veikata, tekeekö Litti vai ei. Eikä se niin ole edelleen, että se epävirallinen tieto, että 2 epäonnistunutta rangaistuspotkua koko uran aikana. Ajaksissa joskus aikoina, en muista vastustajaa. Oli ainakin 1. Nyt Litmanen pallon taakse. 78. minuutti. Iiskola maalilla Litmanen ja varma sijoitus. Kuninkaan paluu osa 2 on ollut enemmän tai vähemmän onnistunut. 6-1. Tuttua Littiä. Pikkuhypyt ennen potkua. Siinä niin vielä. Sama tavaramerkki. Ja varma sijoitus. Ei se nyt niin hirveän kaukana loppujen lopuksi ollut, ettei Iiskola siihen olisi eettinyt. Aavistaa kyllä samaa kulmaan. Siitä vielä lähikuvasta katsoo ensiksi Iiskolaa ja takanurkkaa. Kuusi 1.